Chłopca na zdjęciu całe życie, a teraz on. Noin, no, otos ja lähti käyntiin. Tällä viikolla on jonkun mielestä tosi pieni aihe. Jos on ollut aikaisemmin pieniä aiheita, niin nyt vasta pieni aihe onkin, koska se on yksi nappi. Mutta mielestäni aika tärkeä nappi. Ja toinen on se että nyt ollaan niin kuin mobiiliyhteydellä ja yhden paikan pihassa, jonne on niin kuin pakko mennä sisälle 15 yli, niin ei voi mennä pitkäksi, niin oli rajattava aihe hyvinkin tarkkaan. Niin mistä on siis kyse? Niin March-versiossa, eli tässä uusimmassa tämän kuukauden Power BI desktopissa, tuli tällainen Apple All Slicers-button. Ja tämä on aika siisti. Eli kun mulla on tässä templeitti, tai tämmöinen templeitti, siis raportti tarkoitin, niin jos mä täältä otan pari sliceria, otetaan täältä vaikka väri tuohon noin, ja voin sanoa, että mä oon alkanut inhoamaan tätä uutta. Viime viikolla mä olin niin fiiliksissä tästä uudesta, ja kuka se oli, joka sanoi, että kehittäjille ei ehkä ihan optimi, niin voi sanoa, että mä oon viikossa oppinut inhoamaan tätä, koska tuo arvaa aina väärin. Se pitäisi vaikka muistaa ottaa se sukkeista, että valinta veksi tästä. Näin. Nyt se ei ehkä jatkossa tuu samalla lailla, mutta tehdään tänne pari slicerin. Näin, otetaan jostain toisesta vaikka country tuolta noin, niin kolmanneksi sliceriksi näin. Ja sitten mulla on joku visio, mulla on tässä raportilla niin ne yksi visualisointi, voisi olla joukkovisualisointia. Ja nythän tämä ei ole ongelma, jos mä täältä painan Kanada, niin tämä päivittyy aika nopeasti. Mutta sulla niin kuin, voi olla sellainen malli, että nämä laskennat ottaa vaan aikaa. Niin kuin aina kun käyttäjä tekee valinnan, niin se raportti ei päivity salaman nopeasti, vaan se datasetti on joko niin iso, tai se laskenta on jotenkin niin monimutkainen, että se ottaa aikaa, että se päivittyy se tulosjoukko. Ja silloinhan tässä on niin kuin, tavallaan, kun sä painat sen bluun sieltä seuraavaksi, niin se ampuukin taas uuden kyselyn, DAX-kyselyn sinne lähteeseen. Ja tavallaan se vanhan suoritus ei pysähdy, vaan se ajetaan loppuun ja sen tulosjoukko tuotetaan. Ja sitten sen lisäksi ammutaan nyt tämä uusi, niin yhtäkkiä sulla on se data source ihan jumissa, ja kun se raportti vaan hidastuu, ja käyttäjä sanoo, että miten tämä voi olla näin hidas, ja lopputulos on se, että jos sä painelet niitä slicereita niin kuin päälle ja pois, niin sä itse asiassa vaan kerrytät sitä jonoa, joka siinä niin kuin painaessa näitä nappeja niin kasvaa, ja nyt sitten niin se uusi nappi on. On täällä niin tämmöinen Apple All Slicers-nappi, ja kun tämä lisätään kanvakselle, se tuli nyt nätisti tuonne, siirrän sen jonnekin tänne muualle, niin nyt sen sijaan, että se raportti alkaisi päivittyä välittömästi, kun ne valinta tehdään, niin nyt tonne tulee tommonen, mikä toi nyt on, kellonkuva. Ja sitten kun sä teet niitä valintoja, niin vasta sitten kun sä painat Apple All Slicers desktopissa, joutuu painamaan ton kontrollin pohjaan, että se menee. Mutta vasta sitten kun sä painat sen Apple All Slicers, niin se tekee sen sinne, niin lähettää sen kyselyn. Jolloin tavallaan kaikki semmoset raportit, jossa on hurja määrä erilaisia slicereita ja ne käytännössä pitää valita ennen kuin tulos on järkevä, niin nyt meillä on tämmöinen sisäänrakennettu nappi. Aikaisemmin sitä on kikkailtu kaiken maailman niillä niin kuin bookmarkeilla ja näytä ja piilota juttuja, niin niillä sitä on voinut vähän matkia, mutta se on oikeasti ampunut sinne taustalle kuitenkin sen kyselyn, niin se on ollut vähän niin kuin ei niin optimaalinen suoritus. Sen lisäksi tuli tämän vastakohta. Eli clear all slicers, niin sitten me päästään takaisin alkutilaan. Taas bookmarkeillahan tämä on tehty aikaisemmin, että meillä on ollut sellainen bookmarkki, joka on laitettu näihin kiinni, ja sitten
on buttoni ja actioni siinä, joka vie sen sinne bookmarkkiin, niin se niin kuin tämä ei sinänsä ole mukavaa, että se on tullut sisäänrakennettuna, mutta ei niin kuin tarjoa semmoista täysin uutta toiminnallisuutta, mutta tämä Apple All Slicers, niin ihan huippujuttu. Ja tässä datasetissä, niin tosiaan nyt ei ollut mitään monimutkaista laskentaa, mulla oli siellä YTD Sales, joka laski, niin ne vuoden alusta myyntiä aina siihen maksimikuukauteen, joka siellä oli valittu. Älkää välittäkö siitä, että kuukaudet on vähän hassussa järjestyksessä. Ja sitten niin mulla oli YTD Previous Sales, joka käytännössä kutsui tuota YTD Salesia, koska tykkään tehdä mittarit tällä tavalla, että sitä samaa koodia ei toistettaisi enää uudelleen, mutta tämä laskee päivän vaan silleen, että se ottaa niin kuin vuoden pienemmäksi, mutta sama päivä kuin aikaisemmin, niin tässä tavallaan niin kuin, mikä tämä kontekstissa, niin ne vuoden menee taaksepäin ja sitten näyttää sen tavallaan sen YTD-salesin siinä kontekstissa. Tässä ennen kuin nauhoitus alkoi, niin kohdattiin semmoinen hauska nyanssi, että tämä muuten näyttää toimivan, mutta tuolla on 927 ja tuolla 951 siinä seuraavana niin kuin tavallaan YTD-funktiossa, että miksi nämä on eri. Niin tämä on ehkä semmoinen kotitehtävä, jonka voi miettiä, että mistä se johtuu. Jos et halua kuulla oikeaa vastausta, niin nyt laita kaiuttimet pois. Oikein vastaus on nimittäin se, keksin sen tässä puhuessa, että kato, tämä ottaa vuosi miinus ykkösen, sitten se ottaa kuukauden ja päivän. Jos päivä on 29 edellisvuonna, niin kuin se on, kun kyse on karkausvuodesta, niin tässä, kun se rakentaa tämän päiväolion siltä edellisvuodelta, niin tuohon tulee vuosi miinus ykkönen ihan oikein, tuohon tulee kakkonen ihan oikein, mutta tuohon tulee 29 ja tänä kyseisenä vuonna ei olekaan 29 päivää, niin yhtäkkiä naks ottaakin maaliskuun ensimmäisen päivän sinne mukaan. Mutta näppärästi siinä onkin tehtävä ratkaista tämä, että se toimii myös tämmöisinä vuosina, kun on karkauspäivä. Hyvä.